Miten käännyin islamiin? Sheikh Haytham Sarhanin valvonnassa. Miten käännyin islamin on Sheikh tohtori Haytham Sarhanin, Allah suojelkoon häntä, todisteisiin perustuva sarja, jossa hän käsittelee tärkeimpiä islamilaisia kysymyksiä kysymys-vastausmuodossa. Aihe: islamin kääntyminen ja miten tulla muslimiksi, mitä tulee tehdä kääntymisen jälkeen, tärkeimmät asiat, jotka uuden muslimin on opittava vähitellen islamista. Kysymys: onko islamin kääntyminen helppoa? Vastaus: kyllä. Siihen ei tarvita välikäsiä eikä rituaaleja. Kysymys: pitäisikö minun kiirehtiä kääntymään islamiin vai odottaa sopivaa ajankohtaa tai joidenkin ongelmien poistumista? Vastaus: aloite on tarpeen tehdä, sillä islamin hyväksymisen viivästyttäminen voi johtaa pahuksiin. Saatat kuolla milloin tahansa. Ja islamin kääntyminen on kuin tuottoisa liiketoiminta. Ja mitä nopeammin aloitat kaupankäynnin, sitä tuottoisampaa se on. Kysymys: mitä henkilöiden, joka haluaa kääntyä islamiin, tulisi tehdä? Vastaus: henkilöiden tulee vain lausua kaksi uskon tunnustusta. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu. Eli todistan, että ei ole muuta Jumalaa palvomisten arvoista kuin Allah ja että Muhammad on hänen palvelijansa ja sanansaattajansa. Kysymys: mitä kieltä heidän tulisi puhua? Vastaus: hän voi sanoa sen millä tahansa kielellä, jota hän osaa hyvin, eikä hänen ole pakko sanoa sitä arabiaksi. Kysymys: sanooko hän sen ymmärtämättä sen merkitystä? Vastaus: ei. Hänellä täytyy olla ymmärrys sen merkityksestä, uskoa sen sisältöön ja toimia sen mukaan. Kysymys: mitä ashhadu eli minä todistan tarkoittaa? Vastaus: se tarkoittaa minä tiedostan ja tunnustan sydämelläni, lausun kielelläni ja toimin raajoillani. Kysymys: mitä la ilaha illallah tarkoittaa? Vastaus: se tarkoittaa, ei ole muuta palvomisten arvoista totuudella kuin Allah. Kysymys: mitä Muhammadan abduhu wa rasuluhu, eli Muhammad on hänen palvelijansa ja sanansaattajansa, tarkoittaa? Vastaus: se tarkoittaa, hän on palvelija, jota ei tule palvoa, ja lähettiläs, jota ei tule kieltää. On välttämätön osa tätä tunnustusta, että henkilö uskoo siihen, mitä hän on sanonut, tottele häntä siinä, mitä hän on määrännyt, pidättäytyy siitä, mitä hän on kieltänyt ja varoittanut, ja hänen tulisi seurata hänen sunnäänsä sekä imitoida sitä. Kysymys: ymmärrän hyvin, joten mitä teen nyt? Vastaus: toista perässäni. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Todistan, että ei ole muuta Jumalaa palvomisen arvoista kuin Allah ja että Muhammad on hänen palvelijansa ja sanansaattajansa. Kysymys: olenko nyt muslimi? Vastaus: kyllä, alhamdulillah. Kaikki kiitokset ja ylistykset kuuluvat Allahille. Tämä on Allahin armo yllesi. Kysymys: mitä neuvot minulle muslimina? Vastaus: neuvon sinua pyytämään Allahia tekemään sinusta vakaan hänen uskonnossaan, valitsemaan hurskaita seuralaisia, jotka tulevat auttamaan sinua tässä oppimaan islamia ja piilottamaan islamiasi tarvittaessa, kunnes vahvistut Allah suokoon. Kysymys: mikä on paras pyyntörukous? Vastaus: johdata meitä oikealle tielle. Kysymys: mikä on helpoin viker eli uskonnollinen muisteleminen? Vastaus: bismillah, Allahin nimen lausunnon sanominen. Se sanotaan astuessa moskeaan ja kotiin sekä poistuessa niistä, Korania lukessa, ennen vessan menemistä, ennen vaatteiden riisumista, ennen rukospesua eli vudu, ja ennen syömistä ja juomista ja muissa tilanteissa myös. Kysymys: mikä on syntien säädös, jota henkilö on suorittanut ennen islamin tulemista? Vastaus: islam kumoaa synnit, joita oli ennen sitä, paitsi nuo, jotka liittyvät ihmisten oikeuksiin, jotka on täydettävä ja palautettava niille, jotka ansaitsevat ne. Kysymys: mitä minun tulisi tehdä uskon tunnustuksen jälkeen? Vastaus: pese kehosi. Kysymys: miksi tekisin pesun? Vastaus: ensinnäkin muslimi ei sano miksi, vaan hän sanoo, me kuolemme ja me tottelemme, kuten Koranissa on mainittu. Toiseksi: peset kehosi, kunnes olet puhdistanut sen, mitä on kehosi ulkopuolella, aivan kuin puhdistit sen, mitä on sisällä. Kysymys: okei, miten sitten teen sen? Vastaus: aikomalla sydämessäsi kylvetä sanan bismillah ja peittäen koko kehon vedellä. Kysymys:
Mitä tulee pesun jälkeen? Vastaus. Jos rukousaika koittaa, niin rukoilet, jos Jumala suo. Kysymys. Rukous on minulle vaikeaa, koska siinä on sanoja ja tekoja, joita en osaa hyvin. Vastaus. Islam on helppouden uskonto, ei hankaluuden uskonto, joten kaikki kiitokset ja ylistykset kuuluvat Allahille. Kysymys. Miten rukoilen? Vastaus. Sinun täytyy jatkaa oppimista kanssani Ma'had Sunnassa nettisivulla tai YouTubessa. Katso rukouksen opetusvideoita ja löydä niitä useilla kielillä. Linkit on listattu tämän dokumentin lopussa. Kysymys. Mitä tulee rukouksen jälkeen? Vastaus. Sinun on opittava islamin 5 pilaria, joiden varaan se rakentuu. Sitten uskon pilarit ja niin edelleen, kunnes olet käynyt läpi kaiken, mikä todentaa islamisi ja uskosi. Kysymys. Miten verkkosivustoja suosittelee minulle islamin oppimiseen? Vastaus. ma'hadsunnah.com, youtube.com, ma'hadsunnah ja sarhan.com. Linkit ovat tämän dokumentin lopussa. Kysymys. Miten toimin ei-muslimisukulaisteni ja perheenjäsenteni kanssa? Vastaus. Kohtele heitä kuten profeetta sallallahu alaihi wasallam, eli rauha ja siunaukset olkoon hänen yllään, kohteli ei-muslimia. Hän kutsui islamin kielellään, moraalillaan ja toiminnallaan. Kysymys. On niitä, jotka haluavat kääntyä islamin, mutta pelkäävät kertoa rakkailleen. Mikä on heidän säädöksensä? Vastaus. Kuka tahansa kääntyy islamin. Ei ole velvollinen ilmoittamaan kenellekään islamin kääntymisestään, sillä hänen kääntymisensä on hänen ja Jumalan välillä. Kysymys. Mikä on paras kirja islamissa? Vastaus. Paras kirja on Korani, sillä se on Jumalan sana. Kysymys. Mikä on tärkein luku Koranissa? Vastaus. Tärkein luku, eli suura, on Al-Fatiha, luku 1, jota me resitoimme jokaisessa rukouksen osiossa, eli rakaa. Kysymys. Mikä on tärkein jae Koranissa? Vastaus. Tärkein ja mahtavin jae, eli ääjä Koranissa, on Ayatul Kursi, Korani, luku 2 ja 255. Kysymys. Miten voin resitoida Korania? Vastaus. Opettelemalla Korania ja kuuntelemalla sen resitaatiota, kuten Sheikh Al-Hudayfin ja Sheikh Husserin ja muiden. Kysymys. Miten ymmärrän Koranin? Vastaus. Voit ymmärtää sitä lukemalla kunnioitettujen islamin oppineiden kirjoittamia selitysteoksia, eli tafsir. Kysymys. Mistä löydän Koranin selitysteoksen? Vastaus. Neuvon sinua vierailemaan Koranin painatuskompleksissa Medinassa. Kysymys. Mitä suosittelet minua lukevan Koranin jälkeen? Vastaus. Suosittelen sinulle profeetan sallallahu alaihi wasallam, eli rauha ja siunaukset olkoon hänen yllään, autenttisia raportteja, eli hadithejä. Kysymys. Mikä on paras kirja profeetan hadiseistä? Vastaus. Paras ja autenttisin hadithkirja on Sahih al-Bukhari. Muslimioppineiden yhteisö olivat yksimielisiä siitä ja sen arvostetut oppineet olivat siihen tyytyväisiä. Suosittelen, että käyt läpi linkit tämän dokumentin lopusta. Kysymys. Mikä on tärkein hadith profeetan sallallahu alaihi wasallam sunnassa? Vastaus. Tärkein niistä on Jibrilin hadith, joka selittää uskonnon 3 tasoa, islamin, imanin ja ihsanin. Kysymys. Pelkään, etten pysty oppimaan islamia. Vastaus. Älä ole peloissasi, vaan laita luottamuksesi Allahin, ja Allah tulee auttamaan sinua pyrkimyksessäsi, sillä islam on helppoa. Allah myöntääkö sinulle menestystä sen tekemisessä, mitä hän rakastaa ja johon hän on tyytyväinen. Voit opiskella meidän kanssamme ilmaiseksi ja etänä instituutiossamme Ma'had Sunnassa. Linkit tämän dokumentin lopussa. Tiivistettynä suosittelen sinulle sitä, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi. Pyri siihen, mikä tulee hyödyntämään sinua, ja pyydä Allahin apua, äläkä luovuta.